Keskusrikospoliisin tietotekniikkarikosyksikkö on Kauhajoen jälkimainingeissa lupautunut tehostamaan internetin valvontaa ainakin kuukauden ajaksi. Internetistä on varsinaisesti tämmöistä materiaalia ennalta hyvin vaikea löytää, kun ei tiedä, että mitä etsii, että itse tapahtuman jälkeen tietää tarkalleen, että mistä lähtee sitä etsimään. Janne Nyholm tiesi Suomessa ensimmäisten joukossa, kuka Kauhajoen hirmutöiden takana oli. Vain parikymmentä minuuttia ammuskelun jälkeen hän toimitti tiedon Muropaketti-nimiselle keskustelupalstalle. Tekijä löytyi aika nopeasti YouTube-videopalvelun kautta. Hän sinne laittoi hakusanaksi, että Kauhajoki, ja tämä Saaren tekemät videot oli siinä heti ensimmäisenä hakutulosten joukossa. Ja tämän jälkeen tutkiskelin hänen profiilia ja sieltä kävi ilmi, että hän ihanoi kouluammunnoja ja tämän jälkeen Muropaketissa toinen nimimerkki löysi hänen Irk-galleria-profiilin ja siellä hän oli lisännyt juuri kuvan, missä osoittelee pistoolilla kohti kameraa ja siinä vaiheessa alkoi olemaan aika selvää, että tämä on hyvinkin mahdollisesti tekijä. Jo nyt on esitetty epäilyjä siitä, että Jokelan ja Kauhajoen kouluampujat ainakin tiesivät toisensa ja ehkä suunnittelivat tekojaan yhdessä. Netissä samanmieliset löytävät toisensa niin hyvässä kuin pahassa. Anonyymisti on helppo lietsoa toisia toteuttamaan kauheuksia. Aika vaikea sieltä on loppujen lopuksi löytää monien tuhansien miljoonien foorumeiden sijasta nämä samoja ideologioita keskenään jakavat, mutta kyllä sieltä tietysti muutamia ihmisiä on nyttenkin noussut pinnalle, että keillä on tällaisia samankaltaisia ajatuksia, kuten Saarella ja Auvisella on ollut. Nythän siis tässä uutisoinnissa niin tulee se, että joo, YouTubessa oli kauheita videoita ja siellä se vaan ammuskelee ja Irkissä niin puhuu ihmisvihaa ja uhkailee. Ei nyt ehkä tämä kaveri, mutta edellinen kaveri. Että niistä tulee helposti nettifoorumeista niin kuin negatiivinen kuva. Nämä murokaverit, niin ne on todella aktiivista väkeä ja heti kun tuntuu siltä, että huijataan jossain, ihmisiltä yritetään viedä rahoja perusteetta, niin nämä nuoret miehet, niin ne alkaa heti toimia ja ne löytää niin kuin hetkessä, ne löytää sekunnissa nopeammin kuin yksikään poliisi, niin he löytää kaikki taustatiedot, että he on niin hyviä internetin käytössä, että he on siinä suorastaan ammattilaisia. Siinä missä suomalainen poliisi ei tietosuojan vuoksi pääse edes YouTuben kaltaisille harmittomille sivustoille, Norjassa poliisilla on jo olemassa oma netin valvontaan erikoistunut yksikkönsä. Eikö nyt viimeistään sellainen pitäisi saada Suomeenkin? Tämä on ollut keskustelun ja mietinnän aihe jo ennen tätä tapausta, koska uutta poliisiorganisaatiota ja poliisilaitoskokonaisuutta tehdään ensi vuoden alusta alkaen ja siinä yhteydessä tämä asia on ollut jo nyt esillä ja varmasti tämän jälkeen sitä vielä vakavammin pohditaan. Jos rahat eivät riitä palkkaamaan Suomen lukuisia nuoria työttömiä poliiseja nettietsiviksi, voisiko poliisi hyödyntää vapaaehtoisvoimia? Pidän tätä varsin harkinnan arvoisena ja tärkeänä asiaa. On aivan selvää, että ne nuoret ja ne henkilöt, jotka liikkuvat paljon internetissä, myös löytävät paljon sellaista aineistoa, joka aiheuttaa huolta. On tärkeää, että nämä tiedot tulevat myös poliisin tietoon ja silloin kun näyttää siltä, että ne pitää tarkemmin tutkia, se pitää myös tehdä. Kyllä poliisi mielellään tekee yhteistyötä kaikkien kanssa, jotka on turvallisuuden asialla. Luottaisin kuitenkin poliisin toimintaan, jos heillä olisi jonkinnäköinen kanava, minkä kautta heille välittää tämmöistä tietoa. Esimerkiksi juuri internetistä löytyneistä tämmöisistä häiriökäyttäytymisestä. Jos näkisin jotain selvästi rikollisuuteen viittaavaa internetissä, niin kyllä minä siitä poliisille ilmoittaisin.